Anttina huonekalut ovat suomalaista käsityötä. Ne on tehty kestämään sukupolvelta toiselle. Etelä-Pohjanmaalla sijaitsevassa tehtaassa tehdään massiivipuusta persoonallisia ja käyttöystävällisiä huonekaluja. Käsityö on osa jokaista työvaihetta ja se näkyy tuotteiden yksityiskohdissa. Suunnittelussa kiinnitetään huomiota tuotteiden kauneuteen, käytännöllisyyteen, korkeaan laatuun sekä pitkään käyttöikään. Lukuisat pienet yksityiskohdat luovat kalusteesta kodin keskipisteen. Antiikki käsitelty massiivipuu sekä takorautaiset metalliosat tuovat arvokkuutta sinänsä arkisiin kalusteisiin, joissa ajan patina vain lisää tuotteiden arvokkuutta. Käytännölliset ja helppohoitoiset tuotteet sopivat niin kotiin, vapaa-aikaan kuin julkisiin tiloihin, koska ne ovat erittäin käytännöllisiä ja helppohoitoisia. Ruokapöydissä on useita eri jalka- sekä kansivaihtoehtoja. Reunoihin voi valita joko pyöristetyn tai veistetyn reunan. Värivaihtoehtoja on useita. Tuotteita valmistetaan myös omien mittojen mukaan. Esimerkiksi ruokapöydästä voi tilata vaikkapa 3 metriä pitkän tai 160 senttimetriä leveän pöydän. Mallistosta löydät ruokapöydät, sohvapöydät sekä tasot, joista voi suunnitella mieleisensä kokoonpanon. Täydellinen mallisto löytyy osoitteesta anttiina.com. Kotimainen Anttiina-sarja. Siinä on käsityön leima.